me has escuchado, buscas algo a Delita. Sí, gas, veis, por eso, ahora es. Venga, que pierde tu vale, mi san. Está aquí, la que hace una compañía, te la has salido. Ni tú te dices, tú no que se gata. Aina Suomi lukuin lupana tuttu. No tää valita. Siis no nyt on, että meillä ei ole makki. Ja siis, no taas, mitä on tälle siitseit? Oh, sinä tyttö sisään. Oh, sä tekit tämän siinkään. Siis on... mitä vie se pelturburgeris? Pelturburgeris saa sähsuburger. Väikeä burgeri sai ketchupiffi ja maja kastaa. Sen tykkää, että natuke Kevini, natuke min, natuke operaattorit. Minulle! Miksi Birgit ikäli? Jaa! Jaa! Mä ettei mekaan, se on mekaan.